Morjesta vaan kaikille, se on Karke täällä. Tänään mulla olisi teille Team Nexuksen ensimmäinen video ja mä ajattelin, että tää gameplay sopisi ihan hyvin tähän niin sanotuksi intro-videoksi. Eli siis tää gameplay tosiaan on triple Game Strike Soluna Strike Zone Dominations AK-12. Ja mä itse asiassa liityin tähän peliin vähän sen myöhässä, jotain niinku 20 pisteen kohdalla. Ja sitten mä onnistuin saamaan mun kolmannen Game Strikein, kun me johdattiin jotakin 150 ja 110 tai jotain tämmöstä. Eli ehkä teoriassa olisi ollut jopa chance quadi, mutta mä en aio missään nimessä valittaa tästä triplestä. Ja mistä mä ajattelin tänään vähän puhua on tää Team Nexus No Shit Sherlock. Ja vähän se niinku, että mitä tää tulemaan pitää, niinku minkä tyylinen kanava tää on, vaikka suuri osa teistä varmaan tietää, että tää on suomalainen pubstompaustiimi. Mutta tosiaan niin mä päätin tehdä tän uuden pubstompaustiimin, koska nämä kaikki edelliset suomalaiset tiimit on kaatunut syystä tai toisesta, tai sitten ne on vaan lopettanut lataamasta videoita ja tälleen näin. Ja koska mä oon ollut tuolla Ampissa, OPS, Doomissa, tämmöisissä suht isoissa tunnetuissa pubstompausklaaneissa, niin musta tuntuu, että siitä mun menneestä kokemuksesta on vähän sen hyötyä tämän kanavan rakentamisessa. Ja toinen syy on, että mulla ei enää oo koulua. Mulla oli justiinsa noin viimeiset ylppärit viime viikolla, vitsi mikä niinku tällä viikolla. Eli mulla on tosiaan niinku tarpeeksi aikaa, ei tarvi niinku mitään, että ei uppaamaan tai mitään tämmöstä. Ja tosiaan meillä niin on ihan hyvä alku tälle klaanille, että meillä on noita pelaajia ja sitten meillä on kommentaattoreita erikseen. Koska te tiedätte, että jotkut tyypit voi olla tosi hyviä pelaamaan, mutta sitten ne ei välttämättä ole niin älyttömän hyviä tuossa kommentoinnissa. Ja sitten voi olla taas toisinpäin, että jotkut on tosi hyviä kommentoimaan ja ei ole niin hyviä ehkä siinä pelissä välttämättä. Eli meillä on mun mielestä ainakin ihan tosi hyviä pelaajia ja myös tosi hyviä kommentaattoreita tälle kanavalle. Tämän laadun pitäisi olla todellakin ihan kohdallaan, ja mä tuun tekemään ton recruitment-haasteen jossain kohtaa, mutta mä haluan sanoa, niin nyt ei oo, että koska mä oon saanut aika paljon näitä viestejä, että miten tähän voi joinata ja tälleen, niin se paras keino on, että te pistätte tälle kanavalle yksityisviestillä, että mitä gameplaytä teillä on ja myös linkit niihin, että vaikka teillä olisi 100 triple-nuklaaria tai 1000 tuplakemia tai mitä onkaan, mutta teillä ei ole niitä rekordilla, niin sillä ei oo niin hirveästi väliä, mutta mä voisin nopeasti luetella tämän rosterin, että ketä meillä on tässä kanavassa, tällä kanavalla tähän mennessä. Eli meillä on pelaajista Thomas No Mercy for Noobsi, joka tekee se ei tee ihan niin tosi aktiivisesti, mutta se tekee aina välillä. Sitten Finn Arska, Blutsilla, I'm Eeli, Pumper, Sam, VG, Penetraattori, Te Vannaby, Pesusili. Sitten meillä on myös kommentaattoreina It's Verk, Lotkista, Immonen, Roope ja sitten myös toi Mr. Mixy tulee tekemään aina silloin tällöin jonkun selostuksen. Eli meillä tosiaan on aika hyvä ryhmä tässä kasassa ja mä uskon, että tämän ryhmän voimi me pystytään tuomaan aktiivisesti videoita, hyvälaatuisia videoita aktiivisesti tänne YouTubeen, että meidän tavoite on ladata 3-5 videoita viikossa, riippuen vähän se näistä kommentaattoreiden kiireistä ja sitten, että miten pelaat saa gameplaytä ja tällainen. Ja mä haluan myös sanoa, että meillä ei tuu olemaan mitään varsinaista sniputiimiä, että mä ajattelin, että vaihtelun vuoksi me voidaan ladata, jos te haluatte, jotakin pari montakin silloin tällöin, että joku tyli montakin joku 2 viikon välein tai kuukauden välein tai jotain tämmöstä joltakin suomalaisilta snipereilta tai muuten vain, jotka tekee jotakin montakeita ja tälleen näin, että ei ole ihan vaan yhtä juttua, että tulee vähän se vaihtelu. Ja sitten toi top 5 on käynyt mielessä, mutta pitää katsoa, että miten se menee, että mä en tiedä tulisiko niitä klippejä tarpeeksi ja tälleen näin. Mutta toivottavasti te tuutte tykkäämään tästä kanavasta, että tällä ei ole ehkä mitään ihan Doom-standardeja, mutta pitää kuitenkin muistaa, että me asutaan täällä Suomessa ja Suomessa ei ole mitään, koska Suomessa on 5 miljoonaa tyyppiä ja Doomissa on, no mä en tiedä paljon Amerikassa on tyyppiä, olisiko tai 300 miljoonaa tai jotain tämmöstä ja sitten kaikkialta muualtakin maailmalta, eli te ymmärrätte, että tavallaan jokainen video ei voi olla triple Game Strike mitä tää on, koska Suomessa ei ole niin paljon tyyppejä, mutta tää kuitenkin, että Suomen standardeille näiden pitäisi olla hyviä gameplaytä. Ja jokainen video pitäisi olla, että jos te olette esimerkiksi tullut mun kanavalta tänne kanavalle, jostain just näin, jotain, niin että sen pitäisi, että täällä pitäisi olla ainakin yhtä hyvää gameplaytä, luultavasti myös parempaa, koska meillä on nyt paljon enemmän tyyppejä täällä ja tälleen näin, että me voidaan tuoda tasaisesti myös vaihtelua ja täällä on tämmöistä
tosta pari niinku sarjaideaa, mitä mulla on ollut mielessä. Esimerkiksi niinku MV3, kaikki nämä videot ei tule olemaan millään ACR, MP7 ja mitään tämmöstä, vaan tällä kanavalla tulee olemaan niinku perus tosi hyvää pupstomppausta, vähän vaihtelua, ehkä pari montakin silloin tällöin. Ja toivottavasti tosiaan tykkäätte tästä kanavasta, levittäkää ihmeessä sanaa tästä, että jos haluatte vaikka kertoa jollekin tämän kavereille tai jotain tämmöstä, niin saadaan vielä niinku sitten paremmin tää kanava alkuun. Mutta niin tosiaan se oli aika lailla siinä, toi gameplay alkaa pikkuhiljaa loppumaan. Tosiaan niin solo Triple Game Strike, se on vissiin Suomen ensimmäinen ainakin YouTubessa. Että toivottavasti tykkäsitte siitä. Mutta tosiaan se oli aika lailla siinä. Kiitos kun katsoitte ja näkyy ensi kerralla. Moikka!